Tervehdys pitkästä aikaa. Siis todella pitkästä aikaa. Nyt ollaan elokuun 12. päivä ja me ollaan tehty tänä vuonna yksi ainoa yön yliretki tonne Kuuskajaskariin, josta mulla on video vielä editoimatta. Ja sitä edeltävä oli Lauhanvuori viime syyskuussa ja sitä edeltävä Urho Kekkosen kansallispuisto melko tarkalleen vuosi sitten. Ja nyt meillä on sitten tulossa uusi reissu. Me lähdetään viikoksi Lemmenjoen kansallispuistoon ja mulla on tässä nyt mun varusteita esitteillä. Tää ei ole varuste ja sen täytyy nyt sanoa, että koirat ei tälläkään kertaa lähde mukaan, että ei viititä semmoiselle pitkälle reissulle ottaa, kun ei ole päästy harjoittelemaan. Mutta viime vuodesta mulla on jonkun verran tullut varustemuutoksia, niin sen takia mä ajattelin, että mä kerron niitä. Ja sitten lopuksi mä taas niin kuin punnitsen, että paljonko mun tavarat painaa ja paljon mun ruuat painaa. Mutta aloitetaan siitä, että viime vuoteen verrattuna mulla on uusi rinkka. Eli tämmönen kevyt rinkka, joka painaa 860 grammaa. Eli Dursonin Kakva 55 litraa. Tässä on vakkaristi on pullotaskut plus 2 tämmöistä vyötäröllä olevaa vetoketjullista taskua plus tässä on yksi vetoketjutasku tässä sivussa ja sitten täällä on tämmöiset sivutaskut tommoseen kumppareiden ja sitten tällainen tää päällitasku. Ja no nyt mulla ei ole sille varmaa käsitystä siitä, että onko tämä rinkka vedenkestävä, niin sen takia mulla on edelleenkin täällä tämmöinen iso pussi, mihin mä laitan semmoiset tavarat, mitkä tarvii säästyä kuivana, jos vesisade yllättää. No sitten toinen uusi mulla on tässä, mulla ei ole enää makuupussia, vaan mulla on tämmöinen quiltti. Ja tää on missä se nyt näkyy tossa. Thermarest. Thermarestin. Eikö tää ollut Cumulus Vesper tän nimi? Mutta tosiaan tää on tämmönen pussi, missä on niinku tää jalkapussi täällä. Ja sitten tää viltti tulee päälle. Ja patjan alle tulee 2 tämmöistä nauhaa. Eli se pysyy peittona sitten päällä. Ja sitten tässä on vaan tämmöinen kaulakiristys, että sehän tulee niinku tähän ja sitten täällä on nepparikin, että sen saa sitten kiinni tuohon kaula ympärille. Ja eli semmoinen tässä muistaakseni oli johonkin -6 tai mitä siitä on luvattu, mutta noissa pusseissa tai quilteissähän ei ole semmoista niin kuin comfort-arvoa tai limittiarvoa kerrottu, koska se on avoin tuolta toiselta puolelta. No sitten myöskin mulla on makuualusta uusi. Eli tää on tämän nimi oli joku. Tää on erittäin hiljainen, minkä mä oon niinku todennut. Täällä on joku. Tää on Rabin tämmönen Ultra Sear 4,5. Tämän paino on 370 grammaa. Tää on tosin tää lyhyempi versio, koska regular, koska mä oon vaan 1,62 m, niin tää riittää mulle oikein hyvin. Tähän on täyttöpussi. Ja sitten se, että kun mä nyt nukun ton quiltin alla, niin mä en tykkää tässä muovilla nukkua, vaan mä oon ommellut tähän patjan päälle tämmöisen ikään kuin lakanan, joka on siis tälleen kummaltakin puolelta ja päistä vaan auki, että se vähän keventää sitä sen painoa. Ja mä pakkaan tää menisi itsessään tosi pieneen tilaan tää makuualusta, mutta mä pakkaan tän tonne rinkkaan silleen, että se on siellä tämmöisenä taitettuna ja samoin toi makuuquiltti, niin se tulee ensin, että mä tungen ne tänne rinkan pohjalle noin 2 ja sen jälkeen mä rupean pakkaamaan ruokia ja vaatteita ynnä muuta. Mutta joo, semmonen olisi sitten toi rinkka. No sitten
meillä on miehen kanssa yhteinen teltta ja me ollaan jaettu sille, että toisella on päällikangas, toisella sisäkangas ja se sitten, siitä tulee semmoinen, mitä se oli, 800 grammaa per nuppi, niin sitten painoa ja toisella on sitten kiilat ja toisella on maavaate ja näin, niin ollaan jaettu se paino. No sitten mitä Elsa? Sitten näihin muihin mun varusteisiin nopeasti, no mulla on vessapussi edelleenkin, eli täällä on se vessapaperi ilman hylsyä, kakkalapio, käsidesi ja semmosia juttuja. Sitten täällä on mun vaatteet, täällä on varasukat, varakalsarit, yövaatteena on merinokerrasto ja sitten yösukat. Yötä varten on tässä mun tyyny, eli tää on Warm Peacen tyyny, jonka sisään saa sitten laittaa. Siinä on vähän sitä untuvaa. No, voin mä tän näyttää, minkä näköinen tää on. Vähän tässä on sitä untuvaa. Ja sitten tässä on tää vetoketju, että tämän saa käännettyä kokonaan auki. Ja täällä on tämmöinen ei-liukuva pinta sisällä, eli tämähän käännetään sitten näin päin. Ja esimerkiksi untuva takki laitetaan tänne sisään tai muuta vaatetta. Joo, ja sitten tosiaan untuva takki on matkassa. Mun tyyny oli tämmöinen. Ja tätähän voisit käyttää istuinalustana jossain, jos tarvii. No, roskapussi on. Sitten on hanskat, että jos nyt tulee kylmää ilmaa tai sitten vähän suojaamaan, ettei ota mistään kuumasta kattilan rivasta kiinni. No sitten päästäänkin, kun päästiin kuumiin ja ruokiin, niin sitten tässä on mun tämmönen mun keittiösetti. Eli täällä on tämmönen titaanikattila ja tässä on tämmönen aromipesä, miksikä näitä sanotaan. Eli tämä kattila mahtuu just tänne sisään. Sitten täällä on yksi kaasu, pullon jalusta, tulitikut ja kansi päälle. Ja sitten mulla on ajatuksena sille, että mulla on kuivattuja ruokia tai sitten tyhjennetty jostain pikaruoka-ateriaa tämmöisistä purkeista, niin pakastepusseihin ruuat. Ja mä voin keittää veden täällä titaanikattilalla, mutta mä laitan sen pakastepussin tämän aromipesän pohjalle. Ja sitten se hautuu siellä ilman tietysti tätä, että siellä on se pelkkä pakastepussi. Ja se voi syödä siitä ilman, että tulee tiski. No, sitten täällä on muut keittiövarusteet. Eli mulla on Rocket Pocket kaasu. Toi poltin täällä pienessä pussissa. Täällä on vaan näitä pykäliä, että se ei mennä tulla ulos sieltä. Eli tämä sitten, mikä tulee tuohon pulloon. Ja tässä on mun muuten ruoka-astiat. Sitten tässä on tämmönen niin kuin tää mun kuppi. Ja tässä on 2 tämmöistä lautasta, mikä on tämmöisistä mikroruoka-astioista. Niin niistä otetut mahdollisimman kevyet lautaset. Niitä on 2 kappaletta ja sitten kahvilusikka. Sitten mä oon itse tehnyt tämmöisen pussukan, missä on tämmöinen 3 lokeroa tässä päällä. Niin täällä on sitten titaaniset veitsihaarukka ja lusikka. Ja noi on sitten samassa läjässä. No sitten muina vaatteina mulla on tässä kuoritakki, jonka taskussa on sadehame. Ja sitten tämmöinen vohvelihuppari. Huppari sitten siinä väliasuna tai sitten jos teepaidalla ei tarkene vaeltaa, niin sitten toi siihen päälle. Mutta sitten, no joo, sitten on vähän vesipulloa, varakaasua, kävelysauvat ja toiset vaellushousut. Ja sitten leirikenkänä meillä on nyt kokeilla tämmöiset paljasjalkakengät Crocsien sijaan. Katsotaan, miten nämä pelittää. Näillä voisi kuvitella, että on kivempi
myöskin jos joutuisi joen ylityksiä, purojen ylityksiä tekemään, niin nämä pysyy paremmin ehkä jalassa kuin kroksit, niin voisi olla vähän turvallisemmat. Mutta sitten täällä on meidän ruokajutut. Me jaettiin 6 päivän ruuat sille, että täällä on 3 illallisruokaa, mikä tulee meidän molemmille, eli mulle ja mun miehelle. Ja täällä on sitten mun omat ruuat. Nämä painaa ihan tautisesti, mutta onneksi nämä sitten pienenee. Eli täällä on snacksipussia päivittäin. Siinä on vähän patukkaa. Ja sitten täällä on, haluttiin ruisleipää. Sitten tulee voita, koskenlaskia ja metukkaa. Sitten täällä on vähän keksiä, on vähän kiflareita. Ja sitten noi päivän ruuat, niin kuin lounasruuat on sitten tässä. Eli täällä on mulla jokaiselle päivälle lounaspussi. Mitäs tässä on? Sienirisottoa. Tuossa on Italian pata ja kuivattu proisku. Ja tämmöisiä juttuja mulla täällä on. Mikäs täällä on? Perunamuussi, pekoni, ateria. Eli nämä on tyhjennetty niistä semmoisista purkeista, mitä niin voi kaataa veden ja odottaa 5 minuuttia. Niin nämä on mun lounaita. Ja sitten noin, mitä me yhdessä syödään illallista miehen kanssa, niin ne on sitten pakattu kukin eri päiväpusseihin. Eli tässä on esimerkiksi lauantai 16.8. Täällä on perunamuusi ja sitten tuossa on jauheliha, porkkana kuivattuna. Sitten siinä on lihaliemikuutio. Niin se on 1 päivän. Sitten on jotakin kuskusia, broileri, parsaa, kuivattua parsaa, porkkanaa ja sitten mitäs täällä muuta on. Ja sitten voi olla jotakin kookoskermajauhetta jossain antamassa makua. Eli semmosia ruokia meillä on sitten tulossa. Mut joo, mä teen sillä, että mä nyt pakkaan nämä mun kaikki tavarat ja sitten punnitsen paljon mun rinkka painaa ilman noita ruokia ja sitten paljonko ruuat painaa. Niin katsotaan, millainen kuormasti tää on tulossa. No niin, nyt me ollaan täällä Lemmenjoen parkkiksella ja lähdetään tallustamaan kohta tohon suuntaan. Rinkat on selässä ja katsotaan sitten miten tasapaino löytyy. Mut nyt me lähdetään kello 16.31 torstai-ilta. No niin, huomenta. Täällä ollaan herätty
toiseen vaelluspäivään ja eilen tultiin tuolta Njurkulahden parkkikselta tänne Seart-Nivaan. Semmonen 8 kilometriä käveltiin ja nyt ollaan täällä sitten aamutoimia aloittamassa, vähän pakattuja kamoja ja sitten mennään tonne päivätuvan viereen tekemään aamiaista ja päästään matkaa ja kello on nyt 6:15. Mutta täällä on tämän näköistä. Tässä on meidän teltta. Tuo on tämmönen 2 hengen Big Agnes Salt Creek, joka nyt oli. Joo. Tuolla näkyy päivätupa ja liiteri ja huussi. 2 porukkaa täällä oli meidän lisäksi. Rauhallinen yö ollut. Mulla on tuossa lämpömittari. Lämpömittari oli, niin yön alin lämpötila oli 14. Ei kyllä vielä ainakaan paleltua. Ihan ok. Mutta nyt me lähdetään tekemään aamupala. No niin, kello on nyt on just 5:30 ja päästiin tähän Härkäkoskelle meidän lounaspaikkaan. Ja mulla on nyt eka kertaa kokeilussa testissä tämä, että valmistuuko tämmönen pikaruoka-ateria tässä haudutuspöntössä. Tää on nyt ollut täältä 5 minuuttia, mitä siinä purkissa oli. Ja tää on nyt ihan syöntikelpoista. Et kyllä se siellä hautuu. Pakastepussi vaan täällä, niin ei tule tiskiikä. Sitten ei metukkaa kuin ruisleipää ja voita ja koskenlaskia. Kyllä kelpaa. Täältä on vesi häipynyt. Ja kuuma on. Tää oli toi pastasieni ateria semmosesta pikaruokapurkista. Ihan hyvä. No niin, nyt on meidän toinen vaelluspäivä pulkassa ja me tultiin sieltä Seart-Nivasta niin tuohon Ravadasniemeen. Eli me tultiin täältä tuossa Härkäkoskella me syötiin lounasta ja sitten ollaan täältä kävelty tänne ja sitten tuossa Ravadasniemessä. Me meinattiin ensin, että me oltaisiin menty tänne Mattit Ravadakseen, siellä olisi ollut päivätupa, mutta tänään oli tosi raskas päivä. Olisiko se vaelluksen toinen päivä, niin ei enää lähdetty 3.1 tekemään. Että jäätiin tähän. Tässä on 2 tämmöisen joen risteys. Täällä on nuotiopaikka, pöytä. Siinä on puuliiteri. Tuolla on huussi ja tuolla takana vaaleina näkyy meidän teltta. Käytiin tuossa joessa vähän peseytymässä 2 päivän hiet. Tuntui kyllä tosi raikkaalta. Mut joo, tää tuntuu tosi kivalta paikalta. Kello on nyt puoli 6 ja täällä ei ainakaan nyt ole vielä ketään muita. Katsotaan tuleeko tää sillä aikaa, mutta että vai ollaanko me täällä ihan omissa oloissamme. Se on tosiaan, tuolta tulee toinen joki ja sitten tuolta tulee se toinen joki ja ne menee tossa samaa uomaa ja toihan menee sinne
sinne putoukselle. Sinne, mikä sen paikan nimi on? No, se voidaan käydä katsoa tuosta kartasta. Mutta sinne mennään sitten, kun me ollaan paluumatkalla, niin sittenhän me käydään katsomassa se putous sieltä. Mutta katsotaan tuosta kartasta vielä, mikä sen nimi on. Mutta tää on tosi kivan näköinen paikka. Eli joo, toi Ravadasköngäs. Sinne ne joet sitten laskee. Eli tää toinen tuli tuolta ja toinen tulee tästä ja sitten ne laskee Lemmenjokeen ja tossa on se Ravadasköngäs, missä on ne putoukset. Et sit kun me saadaan kierrettyä tää meidän reitti, niin sitten me ollaan sitten paluumatkalla. Mut sitten huomenna meidän pitäisi päästä tänne Morkamojalle. Sinne on taulut mukaan 10,7 kilometriä. Mutta nyt vähän aikaa huilitaan ja sitten on illallisen aika ja sitten ei muuta kuin nukkumaan. Huomenta vaan. Nyt ollaan lauantaissa ja meillä alkaa 3. vaelluspäivä. Yövyttiin tässä Ravadasniemessä. Oikein mukava paikka tosiaan olikin, mutta yöllä satoi vettä, että oli vähän telttaa ja vähän muutakin märkänä, mutta ei se mitään, toivotaan, että ei päiväaikana hirveästi saada. Ja muuten ihan kiva, mutta täällä on ollut näitä tämän reissuaikana iltaisia, näin aamuisin, niitä hemmetin polttiaisia, jotka änkee joka paikka. Jeps, mutta me ollaan saatu teltta purettua tuolta ja meillä on kaikki kamat tässä ja tää ainoa tämmönen kuivupaikka oli tää liiterin edusta. Mut näillä mennään ja ensimmäisenä mennään tonne, niin kuin mä taisin eilen kertoakin, niin toi 3.1 Matti Travadakseen, sinne mennään. Sitten Morkamoja on se, mihin me ollaan menossa seuraavaksi yöksi, että siitä on sitten se 7,5 suurin piirtein sitten tuosta Matti Travadaksesta. Ja tällä kertaa me nyt sitten päädyttiin siihen meidän huonon kunnon ja kenties säiden takia, että me emme mene tuonne Korhosen kirjastolle. Se oli alkuperäinen ajatus, mutta ei ehkä nyt sitten mennä, että tuonne Matti Travadakseen kun päästään, niin sitten me mennään tätä reittiä sitten tänne Morkamojalle. Jätetään toi alue tuolta kiertämään. Jääpähän seuraavaa kertaa. No niin, nyt on puolessa päivässä kun ollaan ja saavuttiin tuossa semmosen, mitähän me nyt olisi mennyt, 1,5 tuntia, 2 tuntia, ei 1,5 tuntia, ei sitäkään, ehkä 3 kilometrin matka tultiin tähän Matti Travadakselle. Ja tässä on tosi siistin näköiset rakennukset täälläkin, ihan samalla lailla kuin nuo aikaisemmatkin. Tässä on päivätupa ja liiteri. Liiteri on siinä. Tuolla on huussi. Täällä on tosi paljon hyviä telttapaikkoja. Ja sitten tuolla on notskipaikka ja siinä on tuo joen yli toi silta ja sieltä otetaan nyt sitten päivän ajaksi päivän aikana tarvittavat vedet, koska meillä on tässä nyt sitten semmoinen 8 kilometriä Morkamojalle, mihin me jäädään sitten yöksi. Nyt päätettiin tuossa eilenissä, että kun kummallakin on ollut vähän jalkavaivoja, mulla on vähän selkäkipeä, että ei lähetä sinne Korhosen kirjastolle, että siinä tulisi semmoinen, sinne jo pelkästään käynti siellä, niin semmoinen 6 kilometrin matka, että jätetään se toiseen kertaan. Mutta katsotaan tämä päivätupa sisältä, tää on ihan siisti.
Täällä me keitettiin kahvit ja pidettiin vähän taukoa. Ja täällä on niin leveät lavitsat, että näissä voi hätätapauksessa vaikka nukkua. Ja siellä on kamina ja puitakin on tuotu sisälle. Mut näin. Me takataan tavarat ja haetaan se vesi ja sit me jatketaan päivän matkaa ja mä taidan laittaa kameran nyt sitten rinkkaa, kun on luvattu vähän tihkusadettakin tälle päivälle. Niin päätetään tää tähän ja jatkamme kohta matkaa. No niin, nyt ollaan saatu tää lauantai-päiväkin pulkkaan. Eli aamulla lähdettiin tuolta Ravadasniemestä ja tänään taivallettiin semmonen 11,7 kilometriä Matti Travadaksen kautta. Aika hirmuinen tuuli oli tuolla tunturin lailla. Siellä tihkutti vettä tai tihkutti oikeastaan sitten koko puolen päivän jälkeen, kun me oltiin siellä Matti Travadaksessa oltu, niin sen jälkeen se vesisade alkoi enemmän ja vähemmän, semmoinen tihkusade ja tosiaan tunturin päällä hirveä tuuli. Ja ei voinut edes päiväruokaa tehdä lounasta, kun ei siellä olisi mikään kaasu tuulessa pysynyt. Ja no sitten tuossa oli sitä mönkkäriuraa, jota tultiin sitten alas tähän. Tuossa on toi aikamoinen mäki tonne. Ja tultiin tähän sitten Morkamojalle. Ja mulla oli semmoinen kuva, että tässä olisi päivätupa. Että olin sen verran huonosti katsonut kartasta. Mutta täällä olikin autiotupa. Joten jäätiin tänne. Saadaan nyt varusteita kuivateltua. Meillä on tuolla sukkia ja kenkiä ja vaatteita kun kaikki oli sitten päivän jälkeen silleen märkänä. Ja nyt meillä on pedit tuolla valmiina ja noikin makuupussit ja alustat kuivaa edellisen yön sadeyön jäljiltä. Mutta tämä Morkamojan tupa on tämmönen, tässä on aika leveä tää lavitsa, että mitä me laskettiin, että tähän mahtuisi 7, jopa 8 nukkujaa ja sitten tuolla kaasu ja sitten tuo nurkassa, jos se näkyy, kun on niin pimeätä, niin siellä on sitten kamina. Mutta tää on tää autiotupa, näitä vanhoja kullankaivajien rakennuksia. Tuolla oli taulussa, että 50 olisi rakennettu ensimmäinen huone ja sitten täällä on ollut niitä kullankaivajia. Täällä on ollut jopa tämmöinen palkattu emäntä, joka on tehnyt ruokaa. Ja kultaa oli löytynyt kilokaupalla, luki siinä esitteessä. Siinä on näkymää ikkunasta ja siellä on se sauna, kun tuossahan on seinän takana varaustupa. Niin siellä on sitten varaajille myös saunamahdollisuus. Tällainen ja tänne nyt sitten jäädään yöksi. Saapi nähdä, tuleeko vielä meille tänne kavereita, että vai saadaanko me olla sitten ihan omissa oloissamme täällä. Mutta sen nähdään, että kellohan nyt alkaa olla jo 8, niin katsotaan, tuleeko tänne vielä ketään vai ollaanko me 2. Ei muuta kuin öitä. Aamupäivää vaan.
Se olisi 4. vaelluspäivä ja ollaan aamulla 9 aikaa lähdetty sieltä Morkamojan autiotuvalta. Saatiin olla tuvalla ihan omissa oloissa, missä ei tullut ketään muita. Ja nyt me ollaan tässä 3,2 kilometrin päässä semmoisessa paikassa kuin Kapsuoja. Päätettiin pitää tässä vähän lounastaukoa. Niin tässä on nyt sitten meidän lounas. Täällä on mun muussi pekoni hautunut. Sitten on vähän ruisleipää koskenlaskijalla. Hannulla on tuolla hautumassa jotain pastajuttuja ja kahvipurkkikin on jo esillä. Mutta tässä syödään nyt lounasta ja katsotaan mihin me sitten tänään mennään, että mihin mennään yöksi. Tuolla Morkamojan autiotuvassa oli kyllä kiva, me saatiin kaikki varusteet kuivaksi ja saatiin olla ihan omissa oloissamme, että ei sinne tullut ketään muita, niin oli ihan kiva. Kengätkin on kuivat ja kaikki muut. Mutta tästä tämä päivä on taas alkanut ja mietitään sitten mihin asti jaksetaan kävellä ja mitään. Nythän ei ole enää mitään pidempiä matkoja meillä edes koska meillä on laskettu nämä yöt silleen, että sitten kun tänään on sunnuntai, niin keskiviikkoiltana ajetaan sitten leville ja meillä on siellä Hulluporosta varattu huone ja siihen tähdätään, että se on meidän aikataulu ja sittenhän se on seuraava yö sitten ajettava kolariin ja mentävä junalla sitten taas kotiin ja kotona perjantai-aamupäivällä. Mutta nyt me jatketaan tätä lounastusta ja katsotaan missä sitten päiväaikana ollaan. No niin, nyt me tultiin tuolta Kapsuojalta 1,4 kilometriä tähän Kultahaminaan. Elikkä tää on se paikka, missä on noitten kullanhuuhtojien noita mönkkäreitä. Täällä haisee vähän öljy. Sitten tossa on tommonen päivätupa, missä luki, että se on Lapin kullanhuuhtajien liiton omistama tupa. Ja sitten tuolla oli kota ja sitten huussit. Mutta mielenkiintoista tässä on sitten se, että jos täällä Kultahaminassa aikoo telttailla, niin telttapaikat on jossain tuolla ylhäällä. Aikamoiset rappuset. Olisi kyllä, jos tähän tulisi oikein väsyneenä ja olisi aikonut tänne jäädä yöpymään. Sitten tulee tähän alas ja katsoa, tuossa on noin portaat vielä. Voi helkkari. Aikamoista. No mut joo, ei me tähän Kultahaminaan nyt aiota yöksi jäädä. Tää nyt oli taas yksi etappi. Ja sitten me vielä jatketaan. Katsotaan karttaa. Et joo, me ollaan nyt siis tuossa Kultahaminassa. Nyt me tultiin niin kuin Lemmenjoen tänne joen päätyyn. Tännehän asti pääsee jolla jokiveneillä. Sitten Morkannivaas vähän ehkä mitä me ajateltiin. Tai sitten toi Pitkäniemi. Mut sitten. Tää on nyt jo 4. meidän vaelluspäiväni. Tää on ikään kuin niin kuin paluumatka. Mutta tästä jatketaan. Mutta on aikamoiset nämä mönkkärit. Tuolla luki tuolla tuvan seinällä, että täällä on ollut 27. päivä, mutta kuitenkin heinäkuussa niin suuret kultakisat. Täytyy kyllä perehtyä tähän Lemmenjoen historiaan, kun pääsee kotiin. Nyt kun on nähnyt nämä paikat.
Morkamniva retkeilyalue. Eli tultiin sitä äskeistä kosken reunaa, puron reunaa tänne alas tonne Morkamnivan telttailualueelle. Tää onkin hieno paikka. Tää on tämmöisessä niemen kärjessä nimessä, meidän teltta on tuolla, siellä on nyt kuivumassa toissayön kastumisen jälkeen. Viime yönä me oltiin siellä autiotuvassa ja ne on ollut märkänä sitten pussissa ja nyt saadaan ne kuivatettua. Täällä paistaa aurinko ja me kävellään tonne rantaan. Täällä on tosi ihana tämmönen laituri. Ihmeellistä. Tällainen pieni laituri. En nyt ihan kävele tuonne päähän, kun noi laudat vähän sen näköisiä, että kestääkö. Mut joo, tonne jatkuu Lemmenjoki. Siellä on tosi makea toi vastaranta. Siinä on kivet poikina. En tiedä mikä laituri tuolla toisella rannalla. Sielläkin on niinku laituri, vaikka ei tuolla mitään pitäisi mennä ainakaan retkeilyreitti. Mut joo, tämmönen makea paikka ja täällä nyt tää ilta vietetään ja yksi yö. Sitten taas huomenna matka jatkuu. Sitten olisi jäljellä vielä 2 yötä. Tää oli meidän 4. vaelluspäivä. Mutta joo, hienot on maisemat. Ei voi muuta sanoa. Saadaan mihin aikaan se jokivene menee tästä ohi. Siellä menee porukkaan jokiveneen kyydissä. Kultahamina.
No niin, nyt ollaan maanantai 18. päivä elokuuta. Meidän 5. vaelluspäivä on nyt takana. Ja me tultiin tähän Seartnivan päivätuvalle telttailualueelle, koska me päätettiin lyhentää meidän vaellusretkeä yhdellä yöllä, kun on aika huonoja ilmoja ollut ja luvassa sateita. No nyt meille kävi sitten tosi hyvä säkä, kun me päätettiin, että me tullaan tähän Seartnivaan yöksi ja tultiin toi 7 kilometriä sitten vielä tossa ja saatiin teltta pystyyn ja sitten mentiin tuohon päivätupaan tekemään illallista, ja eikö sit tullut hirveä vesisade. Meillä taas oli niin hyvä säkä, että kun säilyttiin kuivan. Tää päivätupa on tämän näköinen, että oikeastaan ihan samanlainen kuin oli tuolla Matti Travadaksessa, että täällä on kamina. Ja sitten tuommoista aika leveät lavetit, että noissa periaatteessa pystyisi vaikka nukkumaan. Ja sitten tää pöytä ja näin. Täällä oli tämmönen pariskunta, jotka olivat kastuneet matkalla, niin he laittoi kaminaan tulet ja kuivattuvat vaatteensa, mutta he jatkoi sitten matkaan. Nyt on kyllä tuvassa lämmintä. Mut joo, eli tää oli meidän ensimmäinen yöpaikka, kun tultiin, ja nyt sitten viimeinen. Täällä ei tällä hetkellä ole ketään muita, eli tää on meidän 3. yö, että ollaan ihan omissa oloissamme. 1 autiotuvassa ja 2 sitten leiripaikoilla, että ei ole ketään, mutta tästä on kyllä tosi mahtavat maisemat. Tää on hieno paikka mun mielestä. Tuolla on sitten, ei näy noiden puskien takaa, mutta siellä on se ylitysvenesysteemi sitten. Ja muistaakseni sitä kuvasin, kun me tultiin tänne päin. Se oli aika, että jos mä olisin ollut yksinä, niin mä en olisi sitä päässyt, koska ne köydet on siellä niin korkealla. Mä en olisi saanut millään niistä kiinni, edes seisten siinä veneessä. Mut joo. Huomenna meillä on sitten viimeinen joku 8 kilometriä tonne Parkkikselle ja täältä sitten lähdetään aamupalan jälkeen sitten se viimeinen osuus sitten päästään Parkkikselle ja lähdetään sitten ajelemaan kohti Leviä, missä meillä on sitten hotelliyö, koska vasta sitten torstai-iltana mennään junaan. Mutta joo, tuolla ylhäällä näkyy ehkä valkoinen pilkku, siellä on meidän teltta. Mutta tätä paikkaa kyllä voin suositella. Mutta ei muuta kuin iltatoimet ja nukkua. Hyvää yötä.